idea tuli niin, että mä oon miettinyt tuosta kulta-aiheista niin juttuu niin entisaikojen lappikulta ryntäysideoita niin jo parikymmentä vuotta. Niin että, et sinne olisi kiva sijoittaa jotain, mutta sitten yksi joulu muutama vuosi sitten, niin mä en tiedä mistä se niin pamahti, mutta jotenkin yhdistin sen, että, että natsit poltti Lapin ja ne oli lähdössä Norjaan täältä pois. Sitten kun ne kaksi asiaa yhdistyi yhtäkkiä niin kuin päässä, niin se oli oikeastaan niin kuin minuutti sen jälkeen, kun mä tiesin, minkälainen leffa tästä tulee. Että se niin kuin tosi harvoin käy, toivottavasti vielä joskus kävisi niin, että se idea tulee niin kuin noin väkevänä. Että sä, niin kuin, että mä niin kuin oikeastaan tiesin minuutin päästä, minkälainen leffa tästä tulee. Joo. Ja sitten se piti kirjoittaa pois sen jälkeen. Oliko sulla mitään tiettyjä tota, esikuvia tai inspiraation lähteitä? Tässähän näkyy tosi paljon no, amerikkalaisten toimintaelokuvien perinne, westernit, vähän kaikkea ja, ja, näin. No joo, siis mä oon, kyllä kulutan elokuvia aika suuresti, että varsinkin nuorena katoin niin toiminta toimintaelokuvia koko ajan. Että, et, tota, kyllä ne varmasti siellä näkyy kaikki. Että, mutta itse niinku jotenkin, että jos mun pitäisi niinku mainita, niin et siellä on jotkut niin Sergio Leonen länkkärit ja sitten niinku Rambo Ykkönen, jotka on jotenkin sille tehnyt niin ison vaikutuksen muuhun pienenä, että ne, ne, varmaan siellä näkyy parhaiten. No Jalmari soitti mulle ja kertoi tästä ideasta ja, ja tota, sehän tuntui niin kuin, vähän niin kuin omalta heti. Et joo, et, no Jalmari oli, oli, nähnyt jotenkin sen tarinan niin kuin mun kautta. Et siitä tuli heti niin kuin se, se, tota, et ei, se, ei siinä, mä olin heti valmis lähteä siihen mukaan ja työstää tätä. Ja, ja, ja tota, sitten muutaman kuukauden päästä Jalmari kirjoitti sen aika nopeasti sen käsikirjoituksen. Niin tota, olisikohan siinä mennyt kolme kuukautta, niin ainakin siitä pisteestä, kun hän niin kuin joka kertaa, niin tota, mä luin sitten käsikirjoituksen ja ajattelin, että huh, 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 ja aika fyysinen juttu, että, että mahdanko mä pystyy tähän, mutta, mutta tota, ei. Kyllä tämmöinen juttu oli pakko ottaa sit vastaan ja ottaa se haaste vastaan. Ja se on vähän niin kuin kerran elämässä mahdollisuus tehdä tällainen. Joo, päivä. kyllä, kyllä. Ei siitä niin kuin voinut kieltäytyä. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Ett, että tuo idea oli niin kuin Jormalle oikeastaan. Että, että Jorma edustaa sellaista niin kuin äijää, että joka on niin kuin mun mielestä jotenkin se niin kuin tavallaan niin kuin miehen... Niin malli. Et, et, ja, ja, siinä on semmoinen, niinku, semmoinen karisma, että kun tässä elokuvassa ei ihan hirveästi mitään lässytetä, niin sen näyttelijän pitää pystyä niin kantaa se kaikki niinku olemalla hiljaa. Hmm. ni niin se ei ihan joka jätkältä irtoa niinku tuosta vaan, että, että se, en mä, en mä niinku, ei siinä ollut vaihtoehtoja. Tän hahmon kautta mennään niitä asioita, sen läpi niin koetaan niitä asioita. Ja, ja sit se, että se ei pura niitä repliikeillä, mm. vaan se on vaan ajatuksellista ja kehollista ja fyysistä se ilmaisu, niin se on siinä... Se ilma ilmaisu täytyy olla aika vahvaa, että sieltä tulee niin kuin jotain ulos ja niitä asioita, mitä sieltä pitää tulla. Tietysti se, että mä olin tehnyt aika pitkään, keskittynyt tuohon teatterityöhön ja ollut sidottu siihen, niin ei ole tullut tehtyä elokuvaa, niin oli niin kuin tosi jotenkin äh, niin kuin vapauttavaa päästä niin kuin teatterin neljän seinän sisältä ulos tekemään tämmöistä niin tämmöstä juttua ja vielä Lappiin. Mm. mikä tota, noin, mitä mä rakastan Lappiin ja Lappia ja on ollut paljon siellä. Vaihtelemassa ja viettänyt aikaa Lapissa, että ja jotenkin mun mun niin kuin, veri vetää sinne suuntaan aina, aina kun mahdollista, että. Se big aikaan kuvasit äh, vielä ulkomailla, mutta tässä sä päätit ihan oikeasti mennä nyt Lappiin. Milla, mistä se syntyi tämä päätös ja, ja, millainen kokemus se oli? Tosi hyvä kokemus. Et kaikkihan mun leffat niin sijoittuu Lappiin. Rare Exports kuvattiin Norjassa rahoituksellisista syistä, mutta myös siksi, että, että niin kun tunturit näyttää kauhean pieniltä niin elokuvassa. Ja mä halusin, että korvatunturi olisi niin kuin jotenkin merkittävän näköinen paikka, jonka takia piti Norjassa tehdä. Ja, ja se oli tosi hyvä fitti sille leffalle. Pikkeimissä sitten, niin mulla oli siis ihan valtava fiilis niin kuin saada isompi vuori. <laughs> en tiedä miksi, ehkä cliffhangerin takia, mutta, tota, mutta ja, ja tota. Ja siihen liittyy myös niinku rahoituksellisia kuvioita, mutta mä oon tosi iloinen, että nyt niin kun on siinä pisteessä, että, että me pystyttiin tekemään oikeasti Suomessa niin isomman budjetin leffaa. Niin se tuntuu tosi hienolta ja, ja mä tykkäsin niin nuorkamista ihan valtavasti, koska en mä, en mä usko, että kukaan on nähnyt niin suomalaista Lappiin niin leffa silleen, miten se tässä niin näytetään tai mikä fiilis siitä tulee, koska se näyttää ihan joltain. Niin tosi ihmeelliseltä niin erämaalta jotenkin mun mielestä semmoiselta niin jostain niin kuin, länkkäristä. Ja se jotenkin se, että mä tykkäsin, että, että sä oot siellä tosi yksin, koska siellä ei ole edes niin kuin, puita. Et sä, et, että se niin kuin, korostaa sitä sitä, niin kuin, sitä yksinäisyyttä. Että sä et pääse edes piiloon mihinkään. Mm. Ni, niin se oli musta jotenkin tosi kiinnostavaa. Mä en itse asiassa niin korkealla ole koskaan ollut, että mä Mä oon ollut Lapissa paljon, mutta enimmäkseen tuossa Sallan, Tuntsan joo. seuduilla. Et tota, se oli mulle se puuton, semmoinen Tunturilappi, niin oli ihan uutta mulle, mutta se on ihan henkeäsalpaavan kaunista seutua. Siellä on ne erämaat, jotka jatkuu ja jatkuu. Joo, joo. Ja, ja tota, toisaalta se oli hirveä yllätys, se, se niin kuin maaston. Maaston kivisyys ja hiekkaisuus, että, että, tuota, että se näytti niin kuin vähän joltain niin kuin Koloraadolta, että, että se oli hyvinkin semmoinen se maisema, mitä siellä niin kuin on, että. Ja ne kuvausolosuhteet, se oli niin kuin lokakuuta, me oltiin nuorka, oltiin neljä viikkoa, sitten oltiin pari viikkoa vähän alempana Inarissa, Kaamasessa ja, ja tota. Mutta joka tapauksessa siellä, siellä nuorka, missä siinä on se jäämeri aika lähellä, niin se saattoi vaihtua se säätila aika paljonkin siinä kuvausten aikana. Et välillä tuuli, tuuli tosi lujaa ja välillä oli tosi lämmin. Ja aina silloin, kun jäämereltä puhalsi, niin silloin saattoi kyllä saada aika kylmää tuulta niskaansa. Että siinä sai kyllä olla tarkkana, ettei, palelluttanut itseä. Hmm. mutta pidin, pidin liikkeessä itteni koko ajan siellä, että tota, et pysyi lämpimänä. Et mulla, mäkin olin siellä, niinku, roolihenkilö oli ilman lakkia, ja ilman käsineitä koko ajan, että et tota, et semmoinen. Tuuli oli pahin haaste. Se oli tosi piinaava, niin myrsky lukemissa. Et se näyttää sika hyvältä siinä leffassa, mutta se oli siis tosi hankalaa. Piti olla niinku sit päässä, kypärät, niinku hiekkaa meni joka paikkaan ja tietysti näyttelijälle ei voi olla, mutta onneksi mulla voi. <hälisa> niin, tota. mutta ei siellä pystynyt niinku puhumaan tai edes huutamallakaan niinku kymmenestä metristä niin, et kuulu enää mitään joinain päivinä. Mutta kaikki lisää sitä niin kuin, fiilistä mun mielestä, että oikeesti on niin rankat olosuhteet, että se joudut niin tosissaan niin tekemään sitä hmm. ja puristamaan kaiken irti siitä. Verrattuna siihen, että olisi ollut oltasuolto, jossain kaupungissa, jossain puistossa kuvaamassa aurinko paistaa ja jengille höylissä ja nurmikoilla. Ja sille, niin kuin, ei, silloin ei tule hyvää leffaa. Et mun mielestä se vaatii sen, että ollaan jossain ihan saatanan kaukana. Ja jotenkin niin kuin yksin siellä ryhmänä, niin kuin että ei mennä yöksi kotiin, vaan ollaan siellä. Mm. Se tekee hyvää elokuvalle. No mitään loukkaantumisia ei sattu. Mm. Että, että ei edes liha, lihas venähdystä. Mutta mä olin kyllä aika hyvin valmistautunut siihen. Ja tavallaan voi sanoa jopa, että koko elämäni on valmistautunut tätä varten. Siinä mielessä että mä oon paljon liikkunut ja, ja tota, harrastanut liikuntaa paljon ja vähän extreme lajejakin ja, ja tota, En nyt vähän aikaa, mutta ikä alkaa olla silleen jo. Että ei, niin kuin, mutta mulla oli niin kuin hyvä pohja tuohon kaikkeen ja mulla oli kuitenkin niin kuin aikaa sitten tota, työstää tota hahmoa ja, ja tota, työstää niin kuin omaa kuntoa ja sitä, että mä näytän niin kuin Kullankaivajalta ja tuommoiselta vanhalta sotasankarilta. Et siihen mulla oli varmaan... Niin kuin, mä aloitin se heti silloin itse asiassa, kun ideaa tarjottiin mulle. Ja sitten mulla oli aikaa suurin piirtein vuosi tähän. niin, niin tota, Melkein päivittäin tein jotain sitten asiaan liittyvää. Että. Joo tuossa oli niin kuin hyvin vahvasti myös tämä, maskeerauspuoli, että, että niin aika, aika vahvasti vietit aikaa varmaan maskeeraajan penkissä. Että... Joo, kyllä. Siihen meni monta tuntia päivässä. Ja, ja tota, eikä pelkästään niinku maskeeraamiseen, vaan sen puhdistamiseen. Että, tota, siihen meni aikaa aivan loistava maskeerausporukka. Ja, ja tota, ne teki hienosti Tämä on t tällainen varsinkin suomalaisesta perspektiivistä juurikin aika äärimmäinen, myös, myös äärimmäisen väkivaltainen ja raju elokuva niin tavallaan, ja, ja sitten myös niin varmasti joku sotahistorian ystävä voi sanoa siitä, että se ei ole realistinen ja näin edespäin ja näitä riittää aina, niin mua kiinnostaa se, että Oliko sulla missään vaiheessa sellaisia hetkiä, että sä olisit ikään kuin kyseenalaistunut, että voinko mä tehdä tätä, voinko mä toteuttaa tätä ideaa vai annatko sä vaan mennä, että nyt tehdään täysille? Mä annoin mennä. Mä annoin mennä silloin, kun mä kirjoitin. nyt on oikeastaan eka juttu, minkä mä kirjoitin niin, että mä en välittänyt paskaakaan siitä, mitä kukaan tästä ajattelee, vaan mä kirjoitin just niin kuin musta toi siistiin, hmm. niin kuin mitä mä haluaisin nähdä, että tapahtuisi. Ja, ja tota, jos on jollekin ongelma, niin mä en voi sille mitään, mutta niin kuin, mä oon aina ollut sitä mieltä. Ja mä oon tapellut tästä asiasta niin kuin ylä ja lukioikäisenä jo kaikkien insinöörishenkisten ihmisten kanssa, joiden mielestä niin toimintaelokuvien pitäisi olla jotain dokumentaarisia niin kuvauksia jostain onnettomuuksista, niin se ei ole kivaa. niin mm, tuo tinkimättömyys näkyy ja se oikeasti teki tuosta todella hauskan katselukokemuksen. Ja siinä oli tiettyä siis sellaista niin kuin jopa sarjakuvaamaista lähestymistapaa, joka on niin kuin, kont kontekstissa tavallaan niin kuin ennennäkemätöntä, varsinkin meillä Suomessa. Joo, kyllä minusta oli niin tärkeää, toihan on hyvin väkivaltainen, mutta ei mun mielestä niin kuin ahdistavalla tavalla, eikä, eikä niin kuin... kyllähän siinä niin kuin, käydään aikamoisilla rajoilla <laughs> aina välillä, mutta tota, mut mun mielestä sen pitää varsinkin tällaisena aikoina, kun on niinku sota oikeasti ja muuta, et niin, niin toi on niinku viihdettä. Mm. Se, se ei ole niinku, <coughs> mikään poliittinen tai, tai mikään muukaan niinku moraalinen kannanotto mihinkään, vaan se on kostofantasia. Ja natsit on totta kai täydellisiä pahiksia, koska niitä, niitä, kohtaan ei tarvitse kokea sympatiaa. Ei, niillä saa tehdä ihan mitä vaan ja Aatami tekee. Mm, kyllä. <laughs> Mä oon sanonut niin mielenkiintoista niin kuin palautetta kaikenlaisilta ihmisiltä. Niin kuin esimerkkinä noin 60-vuotias nainen, vanha toimittaja, tuli se oli, se, se oli niin fiiliksissä tuosta leffasta, <laughs> niin niin esimerkiksi joku nudist varmaan että tämä ei nyt niin ehkä vanhoille naisille ole semmoinen, mitä ne haluaisi nähdä. Mutta se oli siis niin fiiliksissä, että vihdoinkin niin kun kunnon vanha ja mies-sankari, niin että, että miten hyvältä se tuntui niin katsoa tällaista. Se on yllättänyt mutta että miten kaikenlaiset ihmiset niin on tykännyt tästä, vaikka mä ajattelin, että, että tässä mennään äärimmäisyyksiä, että että et joillekin se voi olla niinku liian kova pala, mutta tota, mä siis suosittelen sitä kaikille, paitsi niille, kelle ei ole ikää mennessä leffaan kattoo sitä, paitsi salaa.